Noilla rahoilla pystyy ilmeisesti ostamaan joiltain tyypeiltä myöhemmin pelissä jotain. Testataanpas muuten tätä nyt. Saadaanko me laitettua tää jotenkin seinään kiinni? No ei. Pahus. Can be placed, se sanoo. Ehkä tossa ei sitten ole tarpeeksi tilaa tai jotain. Miten me saadaan tehtyä sänky? Me tarvittiin siihenkin joku. Kuide, missä olet? Siltä pystyy kysymään juttuja. Kuide. Mennään kysymään siltä. Mun tietääkseni siltä voi katsoa jotain näitä perus craftausjuttuja. Se todennäköisesti seisoskelee täällä, jos se on selvinnyt yöstä. Siellähän se. Crafting. No, sano mulle, saatana. Puhu mulle. Help. No ei mua se vittu kiinnosta. Mä haluan nähdä nää. Mä haluaisin nähdä sellaiset niin kuin. Eli tätä voi käyttää crafting tablena. Mä haluaisin nähdä, että mitä kamaa tässä pystyy tekemään. No okei, mä katon sitten tän episodin jälkeen jostain netistä selatteita crafting-hommeleita, että miten me tehtäisiin. Se olisi tärkeää, että me saataisiin tehtyä sänky tähän alkuun. Mä uskon, että meillä on kamat sen, vaadittavat kamat sen tekemiseen, mutta mä en tiedä, miten se tehdään. Tai siihen tarvii mun tietääkseni tosta hämähäkiseetistä tarvii tehdä sellaista silkkiä. Ja siitä saa tehtyä sitten sängy. Ja sit me voidaan. Ei perkele, ei tässä voi nukkua öitä. Se vaan spavnaa. Se vaan tulee spavnipointiksi, mutta siinä ei voi kumminkaan nukkua yötä. Muistaakseni se on tälleen. Joo. Sellaista se on. Tehäs näitä taas lisää. Näin, nyt meillä on 20. Mitä? Me saatiin uutta kamaa. Me voidaan tehdä Copper Graves. Equipaple. Sepä kiva, me voitais alkaa jotain armoria keräämään, että tässähän pelissä on kaikki eri bosseja ja lukemattomasti eri aseita ja tavaroita ja tälleen, että tää ei oo ihan niinku Minecrafti. Vaikka joku tietämättömämpi voi niin ajatella, että tämähän on niinku Minecrafti pelkästään sivusta päin. Ja me emme saa. Me tarvitaan puuta taas. Eikö meillä oikeasti ole niitä? Meillä on 4, okei. Eli me saadaan vielä 2 väliä tehtyä. Tai siis tää väli loppuun, eli hakataan tää tästä ja tähän sitten. Näin. Nyt meillä on jo näin syvä pieni reikä, mutta se on ihan hyödytön, koska me oltais päästy meneen tuoltakin. Mutta me mennään syvemmälle ja syvemmältä löytyy varmaan enemmän kamaa ja tällaista. Mitähän tässä on vikana silleen, että saataiskohan me tehtyä tästä talo? Housin kuerry. This house is missing sire. Okei. Mutta meidän talo on niin helvetin pieni, että meillä ei ole tilaa tuolille. Kyllä me nyt voidaan yksi varmaan ahtata. Plus me tarvitaan äkkiä pihalle ennen kuin tulee taas yö, että me ehdittäis saada edes 1 puu hakattua tästä. Ilta tulee. Näin, nyt meillä on 2 uutta puuta. Se olisi kiva, jos näistä saisi saplingeja, joita voisi laittaa kasvamaan. Tuu tänne vaan. Tuu tänne vaan. Noin. Nyt me saadaan varmaan. Mitä helvettiä? Tuleeko toi mun taloon tuolta? Täytyis mun laittaa joku. Onks tässä pelissä lattialuukkuja? Tuu tänne vaan.
Näyttikö se nyt noille kavereilleen sitten, että miten... 18. Nyt se sitten näytti näille kavereille, että miten täältä tullaan sisälle. No, joka mä näytin niille, minkälaisen kohtelun ne saa, jos ne tulee. Haha. Se olit viimeinen, joka tuli sitä kautta. Varmaan spavniin tonne, mutta ihan vitun sama. Joo. Me tarvittais se nuija. Scrollaan nytten. Tuoli on siinä, ylöspäin. Otetaan nyt toi hammeri. Noin. Olkoon puuta tai ei, meillä on kyllä aikaa. Otetaanpa... Otetaan toi vaikka no... Tai... Näin. Elikkä saadaanko... Kyllä saamme. Hakataan tätä taustaa järkyttävän hitaasti tälleen. No se ottaa niin isoja paloja, että ei se haittaa, että se on hidasta. Ja sitten me voidaan korvata sitä tuolla seinällä. Tähti tuli alas jossain. Hainkos mä sen viiveksen tähden, joka tippuu? Kai mä sen siitä matkalta vahingossa otin sisään. Sori, mulla on vieläkin vähän flunssa. Täältä tulee zombi, mutta mulla on ovi kiinni, joten ne eivät pääse. Toi yksi lime yrittää vieläkin tuolla päästä tänne sisälle, mutta se ei nyt valitettavasti pääse, koska se tulee pahoissa aikeissa ja kyllä se niinku kylään saisi muuten tulla, mutta kun se tulee kumminkin huonoissa aiheissa. Sillä ei ole mitään muuta kuin huonoja mielessä, niin ei sellaiset tänne tuu mun taloon. Saa turpaansa. Saisinko mä sen tosta seinän läpi? No en saa. Noin. Joo, tehdään lisää onks meillä nyt? No niin, riittää jo. Riittää jo pommitus. Tossa on kivivalli. Alas se siihen. Näköjään toi on riitä. Elikkä näin. Noin. Katsokaapas sitä. Samoihin kohtiin nää. Toi ei oo tosiaankaan sama kohta näin. Nyt me voidaan alkaa laittaa tänne. Laitetaan tuoli vaikka tänne. Nurkkaan tuoli. Noin. Ei kun ei tätä varmaan lasketa mukaan tähän taloon, kun tää on maanalainen. Ei helvetti, mä otin mun seinää vahingossa. Sut otetaan pikaksella varmaan. Joo. Että ei sitä varmaan lasketa, jos... No laitetaan tähän... Ei noi... Noniin. Onks tää nytten? Mikä nyt on vikana? This house is suitable. Okei. Nyt se kuide varmaan tulee tänne tuolta avaamaan oven niin, että möröt pääsee sisään. This is not valid. Ei kun joo. No kuide tänne siitä. Tänne tosi... Ei kun tää on varmaan, että se kutsuu sen, eli me ei tosiaankaan haluta, että se tulee yöllä ja avaa ton oven. Meidän täytyy... Mikä? Sette kuide. Joo, helvetti. Meidän täytyy rakentaa tähän toinen kerros, koska tää on tyyliin ihan täynnä nytten tää kerros. Tänne voi tietenkin laittaa kamaa, mutta... Campfire. Se on varmaan hauska. Me voitais mennä vaikka mainaamaan taas vähän sen. Tehdään näitä taas kunnolla. Joo. Laitetaan tortsiis maahan. Näin. Siellä näkyy ainakin kuparia. Käydäänpä hakemassa ne. Kupari on aina hyvästä. Ja me tarvittais sitä armoriakin, niin kupari on varmaan tyyliin puun jälkeen paskinta, mutta en mä välitä.
mä oon niin MLG joka tapauksessa, että se ei haittaa mua, vaikka mulla ei olisi armoria ollenkaan. Mä voisin silti piaksaa jokaisen bossin tässä pelissä paljain käsi. No niin, pikki käteen vain. Syvemmälle mennään. Toivokaa me tullaan johonkin kivaan tunneliin, mikä on täynnä hyviä arvokkaita juttuja. Laitetaan tortsi. Taas löytyi jotain. Mitä siellä tällä kertaa on? Ja taas pystyykö tän väliin hyppäämään? Ei ihan pysty. No laitetaan sitten tähänkin väliin. Oho, ne loppu. Tehdään lisää sitten. Tehdään vaikka kaikesta. Ei me tuota puuta nyt varmaan tarvita heti mihinkään. Ei Minecraftissa, kun tässä Minecraftissa mun mielestä ne musiikit ei sovi yhtään siihen peliin, mutta tässä pelissä on mun mielestä aika mukavat nämä musiikit. Ja niin kuin mä sanoinkin, nämä ääniefektit on erittäin kivat. Okei, meidän kuide on tullut tänne. Mitäs se osaa sanoa? Okei, ei siis mitään uutta. Me voitais vaikka laittaa nyt nää uudet kuparit, tehdä uusia kuparipaareja. No niin, nyt meillä on jo 27. Me voidaan tehdä Copper Signmailin. Jos me haluttais. Kattokaa kuinka syvä meidän tunneli on nyt. Aika helvetin syvä. Toi taitaa olla pelkkää tavallista kiveä tuolla. Mä toivoisin, että me löytäis paljon rautaa. Onko tuolla nyt jotain? On käydä katsomassa. Tehdään pieni sivutunneli tästä. Oho. Broadcast-vörtti. Ei helvetti. Kuole vittu! Saatana. No joo, mä kyllä osaan lukea. Voiko respawnata? Kiitos. Tähti ainakin tuli pari. Vittu, tuli heti päänsärkä. Nyt tässä on tää paska, että sitten kun respawnaa, niin eikö helvetti. Miten se pääsi tänne? Nytten tulee mieleen. Ei perse, jos se kuide päästi sen pihalle. Ei kun sisällä. Kuide. Onko sulla jotain tietoa tästä asiasta? Mene nyt vittu sisälle. Nyt saatana mä pieksän sen läskipään nyrkeellä sieltä. Saatana, täältä mä tuun. Mitä? Mullahan on mun kaikki kamat jo valmiina. Minkä takia mä en menettänyt niitä? Mun mielestä ne kuuluis menettää. Tai siis mun mielestä mä oon ennen aina menettänyt ne. En tiedä. Ehkä jotain on muutettu.